Sitä Aavina. Joo. Voittako se Limppuset reistuusta? Jaha. Se ootti, että ruuhka häviää. Työntää noin ja vittu menee. Kävi siellä ja nyt lentää peltiä enemmän kyllä kullakin. Pikkusen työnnä. Venttukin osui johon. Niin osuu, ei se voi pystynyt väistämään millään. 137. Tekeeköhän tuo yhtään mitään? 137 Autiosta. Ykköspaikat on Härdelin jälkeen. Ei hyvänen aika. Onko siellä sitten nappi? Ettei kukaan mene. Niin. Kuka siinä on? Ei ole kyllä. Heija Luoto. Konepelti pystyssä sitten kakkosena ajava. Susanna Kallioniemi saisi tuosta Härdelistä sitten varoitumusviliä vähän lisää. Eli on oikea tiedä viimeisen. Nyt on vähän nuotit jo Eijalla sitten hukassa. Peittelee. Vaikea päästä. Peittelee niin saatanasti. Voisitko vähän pöitä? Jarrutta säkkiä. Ja Autio ykkösenä, Anne kakkonen ja Heija Luoto kolmantena. Siellä on siis kakkonen. Venttu meni ohi. Kyllä se tostakin meni. Sehän on silloin niinku kolmas. 4. Kolmas, kun kakkosella on hylky. Joo. Kerkeekö? Kiilaa, kato. Se ei näe kun taaksepäin, niin se kiilaa. Heiluu jopa riutulippu, mutta eipä sitä usko tytöt, kun se heiluu kierrossa liian aikaisin niinkö. No kyllähän Niin, mut silloinhan se loppuu. Tulippu heiluu. Kato, nyt menee ohi. Nyt meni ohi kolmanneksi. Vinttu tulee varmaan pois. Joo, se oli ihan oikein.